Syntiä juhlitaan. Jeesus tuli pelastamaan koko maailman ihmiset. Onko sä koskaan pohtinut, mitä se oikeasti tarkoittaa? Mä jankkaan tätä samaa nyt tässä näin, koska oikeasti miltä Jeesus tuli sut pelastaan? Se tuli pelastaan sut helvetiltä, siitä jatkuvasta, ikuisesta piinauksesta, mihin sä oot menossa. Helvetistä kuuluu varoittaa ja johonka ne synninteot johtaa ihmiset. Hollywood on kyllä tehnyt kaikkeensa pahuuden palvona suvaitsevaiseksi moraalittomuutta ylistämällä oo ämpäri tai banaani tänään, mutta älä oo mitä Jumala suksi loi, koska Jumala loi sinut hänen kuvakseen, Genesis 1:27. Ja syöttämällä sitä tasaisesti TVn, median, Hollywoodin kautta sut aivo pestää siihen saastaisuuteen ja moraalittomaan elämään. Ja sitten saatana rakastaa sua. Ei se välitä susta enää mitään, sen ei tarvitse komentaa sua ei mitään, mutta oppa kristitty ja julista totuutta, sua vihataan. Ja syntiä pidetään täysin normaalina ja nauretaan vaan kun Jeesus mainitaan, halveksutaan, syletään, raivotaan, koska ne demonit ei tykkää, kun sä tuot Jeesusta esille. Helvettihan on vaan vitsi, eihän sitä ole olemassakaan. Saatana on vaan vitsi, eihän sitäkään ole olemassakaan. Hyvin on vale uponnut suhun. Helvetti kuuluu myös kirosanoihin, joka tulee ihan kevyesti ihmisten suusta. Sehän on vain joku sana. Sä oot kuuro, sä et edes kuule enää kun sä kiroilet. Ihmiset on kuuria ja sokeita, niin kuin mä jo sanoin, 2. Korintolaiskirja, kappale 4 ja 4. Synti vie ihmiset helvettiin, Ilmestyskirja 21:8, ja siksi syntiä on vältettävä hinnalla millä hyvänsä. Jeesus sanoi, että mikä tahansa sinut synnintekoon ajaa, ryhdy radikaaleihin toimenpiteisiin poistaaksesi sen elämästäsi. Sulla on parempi päästä elämään raajarikkona tai rampana, kuin 2 käden tai 2 jalan kanssa joutua ikuiseen tuleen. On parempi, että sulla menee elämä yhdellä silmällä, kun olla 2 silmänä ja mennä helvettiin. Matteus 18, jakeet 8 ja 9. Mikään ei ole sen arvosta, että sä menettäisit taivaan paikat, koska tämä maailma on vaan hetkellistä.